Okei. Eli tervehdys kaikille. Mitähän tässä nyt tapahtuu? Joo, en tiedä. Mulla oli tarkoitus näyttää teille, miten mä saan semmoset hienot värit tuohon videoihin, mutta näköjään Hypercam ei oikein tykkää tästä ideasta. No ihan sama. Tiedätte kuitenkin, minkä näköinen toi video on oikeesti. Eli, no tässä te nyt näette näitä taustoja. Tai mitä ne nyt on, millä mä saan nämä värit. Laitas vaikka näin, niin sitten näyttää ihan normaalilta. Eli täällä on tämmönen hieno tämmönen vihreä nappi tässä leijerissä, ja kun painaa sieltä Source Alpha, niin se näyttää ihan normaalilta, jos tää nyt näkyis. Huhu, Vegas! Mä haluan, että sä näytät nämä. Miksi nää on offlineissa? Juu, en tiedä. Tästä tulee todella mielenkiintoinen video. Hei, huhuu, mä haluan teidät pois offlineista. No näytetään tästä nyt vaikka esimerkkinä. Täällä on näitä mun tekstureita. Tai niinku näitä taustoja. Ihan miten haluatte. Ja no tässä on vaikka nyt tämä. Elikkä se on siis... No, lataas nyt. Se on siis normaalisti ihan tämmönen. Me laitetaan switches ja maintain. Tai mikä tää maintain. Ja se tulee koko ruudulle. Ja sitten tehdään tosta nyt tämmönen pieni näyte. No niin nyt tämä. No niin nyt mikään ei ole offline. Mikähän tässä nyt oli? Juu, en tiedä. Ihan sama. Eli siis normaalisti tää näyttää täältä. Ja mä oon laittanut sen vielä sillä tavalla, että mä laitan siihen ton Gaussian blur ja näin, ja sitten tää medium, niin se tulee tämmöiseksi hienoksi. Joo, mut siis se, miten me saadaan nämä värit tähän päälle, on, että me täältä missä nää nyt on nää taustat tässä näin, niin painetaan Compositing Mode, osataan sen kuo, yes. Ja sitten täältä valitaan Overlay. Niin, tadaa! Siinä tulee nyt tommonen hieno. Hieno värit, hienot taustat, joo. Ja sitten näillä erilaisilla taustoilla saa erilaisia värejä aikaiseksi. Mä itse tykkään tästä esimerkiksi tosi paljon. Ja siis tämähän nyt näyttää tämmöseltä. Normaalisti toi tausta näyttää tältä. Mut se ei näyttänyt niin hienolta, koska tuossa näkyy noita ihmekukkia. Niin mä en tykännyt. Joo, siis eli blurilla vaan. Blurria perin ja overlay. Ja sit tässä on nyt näitä erilaisia. Mä en itse tykkää kauheasti näistä muista. Eniten mä käytän overlayta. Siitä mä tykkään kaikista eniten. Joo, toi ei ollut yhtään hyvä. Mikäs tää? Oho. Okei. Ei käytä sitä. Joo. Mut overlay on tosi hyvä. Sen tulee semmonen hieno, kaunis. Kaunis. Semmonen. No, mikä toi nyt onkaan? Joo, tästä tuli tämmönen, mä halusin tämmösen synkän. Kuunnellaanpas. Niin se oli, juu. Mutta semmonen video tällä kertaa, toivottavasti osaatte nyt. Moido!